Samalla täällä kahdella kaverilla sinänsä, että ikäkaus, mestaruuksia ja ennätyksiä on sinullakin takataskussa paljon. Aikuisurheiluvaiheessa siirryt myös Sepon valmennukseen. Ole hyvä. No niin, tässä on sitten teille kysymyksiä tuossa paneelin aikana lisää. Joo. Tässä on vähän aikaa, niin mulla on aika paljon tätä materiaalia, mutta mä koitan katsota sen läpi. Ja mä tarvitaan sen takia, mä olisin tämän paljon laitettu tähän esitykseen, että sitä tietoa menisi sitten eteenpäin. En välttämättä kaikki yksityiskohtia kuulu, mutta voitte sitten itsellekin lukia sitä tähän. Seppo oli tosiaan kauan valmentajana jo ennen kuin minä tulin hänen valmennettavaksi. Oli liitossa ja olympiakomitean näissä luottamustehtävissä. Ja oli kokemusta jo aikaisemmista valmennettavista. Jos otetaan vähän 400 historiaa tähän alkuun, ennen kuin Seppo oli oikeastaan valmennuskuvion, niin meillä on kuitenkin saavutettu 400 aidossa Suomessakin niin arvoisa mitään. On ollut vielä hopeaa ja EM-kisasta Kari Suotainen. On sillä kuitenkin perinteitä, mutta ne on niin pitkän ajan takaa, että ruvista sulkeessa on niin mistä mitä on muista. Tässä nämä Sepon valmennettava tässä nyt on ollut mukana. Juha ja Vesku ja sitten minä ja Aape. Tulossa aika vaikuttava. Jos katsotaan 400 aitoa, niin kaikki aikojen top 10 Suomessa. Niin neljän parhaan joukossa on kolme Sepon valmennettavaa. Jos otetaan näistä 10, niin näistä 7, eli otetaan Ari Salin, Jaakko Tomminen ja Laimolainen pois, niin näistä 7 muuta on oikeastaan nämä tulokset joustu Sepon valmennuskauden aikana. Nämä on liitossa töissä tai sitten jo kolmenta hänen henkilökohtaisen valmennettavia. Heikki ja Jussinkin toinen valmennus Sepon takapäin. Tässä on mun omat ennätykset, mitä on juossut. Eli mä tulin Sepon valmennukseen pikaaita puolelta aika lailla ja noista 60-200 sidematkat niin on ennen Sepon valmennusta juostu ja myös 300 aihe. Mutta sitten 400 aihetta ennätys on tuossa Sepon valmennuksessa. Suomen mestaruuden ensimmäisen voitin vuonna 99 20-vuotiaana ja Inglisänä viimeisestä. Ja suomalaiset maailmanmestaruutta. Ja Münchenin EM-kisoissa olin vuonna 2002. Ja silloin ei jäänyt kuin 600 siihen jälkeen. Ensi kertaa olisin ihan hyvä suoritus, että just sillä oman ennätyksen. Varsin vaan, että oli 800, että en nähnyt muuta ja vasta loppusuuden näin esittää. Mutta se oli osa mennyt tähän oikein. Ei saanut näin kaikkea. Näin Seppoa oli eri valmentajia. Näistä varmaan tutuin tämä Akkaras Harjo Ohtosen Esko. Harjoittelu oli hyvin monipuolista. Tosin enemmän tämän pika-aineen painetta, mutta myös kymmenottelu oli mukana ja pituusti aika vahvasti. Ja vasta 20-vuotiaana päälaista oli 400 aikaa. Kyllä mä juoksin 300 aikaa ja 400 aikaisemmin, mutta päälaista oli periaatteessa pika-aineita. Sitten kun vaihtoin 20-vuotiaana 400 aitoihin, niin aika vuonna heti tuli Suomen mestaruudessa ruotsittu vuonna. Vahvuuksina mulla oikeastaan siinä vaiheessa oli sillä aitojuokseksi kuitenkin nopeus, vaikka en mikään älyttömän nopea ollut ja aitotekniikka. Sitä luontaisesti oli tämmöinen nopeuskäsitys kyllä vahva, vaikka sitä ei ole juurikaan harjoittaa. No, aloitin sitten Sepo ja Jukka Siivosen kanssa pitkäjänteisen yhteistyön syksyllä 2001 ja heti seuraavana vuonna syntyi Suomen ennätys 1959 ja hallikauden juoksin yksittäisen kisassa tuo 50-86 aikaisemmin.
sitten vielä 2003 hallissa, kun ei ollut aitoa oikeastaan, niin joku sileä. Ja taisin pikkasen paremmin siitä kuin tuo Vesu, mutta 200 että vähän meni vähän. Ja yhdessä vuodessa tuo aita ennen parani tasa sekunnia. Sen jälkeen sitten alkoi mulla loukkaantumisen kierre, joka on oikeastaan kahdessa kehityskuluja. 3 leikkausta kävin läpi, jossa toinen oikeaan kirjakseen 2 ja toinen vasempaan yksi leikkaus. Ne ehkä vei tuosta uralta niin aika monta vuotta niin kehittymistä, mutta nyt on tuossa takaa. Tässä oikeastaan näkyy sitten parhaan, että vuonna 2001-1959 tuli Sepon valmennukseen 1959 ja 2003 vielä hallissa meni hyvin, kunnes sitten alkaa hiiresvartteen kesällä, niin jos yhden kilpailijan. Sitten meni 2004 kokonaan väliin ja Veskun aika pitkälle Veskun ohjelmilla niin vedin sitten sen vesijuoksu kautta kuntopyörin rumpan läpi. Tosin mulla se kesti Veskun pohjassa. Ja Seppo loi minun mielestä suomalaiselle ajatella ratakäyksen niin uudenlaisen ammuskulttuuri. Seppo, sulla Juha aika ainoasti miettiä, että miksi ei oikein tulosta viime aikana tullut ja hän kävi läpi oikeastaan nämä harjoitussysteemit, mitä Suomessa on käytetty ja hyrkäsin kaikki ja suuntasi oikeastaan tuonne ulkomaille ja sieltä voi katsoa, että miten siellä harjoitellaan. Ja suuri osa näistä harjoituksista niin tulee tosiaan näiden neljän kaverin ohjelmista, joista se on esimerkiksi vain 3. Ja Mike Smith kanssa nyt Lighthart on aika tuttu, että on ollut paljon heidän kanssaan tekemässä. Siinä on myös mainittu, niin heidän kohteita on vahvoja se kohteita. Ja niin kuin täällä varmaan käynyt ilmi, niin se nopeuskestävyys oli Sepon harjoittelussa se numero 1, että siihen keskityttiin. Ja tietenkin täytyy muistaa tässä, että kaikki me urheilijat, jotka Sepolle on menty lukuuttunut näitä haaveita, niin meillä on ollut uraa takana ja kohtalaisen nopeita oltu niin suomalaisessa mittapuussa. Meillä on se nopeus taso ollut ihan hyvä, kun on tämä nopeus kestänyt kumpaa sitten. Ja tämmöinen ruuvivessien harjoittelu, mikä tässä on kuvattu, niin on se harjoittelun perusteet. Sitten tähän yksilöisesti on katsottu näitä vetomatkoja ja sarjoja palautuksia. Ja kuitenkin aina Seppo pyrkii huolehtimaan siitä, että se nopeustaso ei tosiaan ole liikaa. Nopeuskestävyysharjoittelu katsottiin kuitenkin talvella sitä nopeusharjoittelua. Tässä on ehkä sitten vähän tämmöistä filosofiaa, mitä se 4 minuutin aitojuoksu sitten on. Se ei ole helppo laji, mitään sieltä kipua, kiusaa ja tuskaa. Sitten se on taitolaji, se vaatii sileää verrattuna niin aikamoista rytmintajua. Sitten se vaatii vielä sileää verrattuna hieman enemmän kestävyyttä. Ja taloudellista juoksutapaa, koska sinun 10 haetaan, joka hieman vaikeuttaa sen juoksua. Sitten se vaatii tahtoa. Ja ehkä kaikki oleellisuus vaatii suunnitelmista harjoittaa. Ja neljäs aika raskas pystyy vaativa laji. Jos vertaa noita keskinopeuksia tuossa neljässä aitossa, saa 10 aitossa, niin on tällä hetkellä täsmälleen sama. Se vaatii hyvin erilaisia ominaisuuksia. Pitää olla pikaisuuden nopeus ja 8 juoksen kestävyys. Miten siihen päästään, niin siihen on varmasti muuta tietoa. Tämä on suoraan Sepolta otettu dia. En tiedä, onko tämä siihen kirjaan tulossa, mutta tässä on aika hyvin vaatettu se, että minkälaisia ominaisuuksia edessä aikaa harjoittelu vaatii. Ja riippuen sitten vähän yksilöstäkin, niin eri suunnista voi mies saa aitoja lähestyä.
lähestyä, mutta ehkä tuolla sydämessä tuo kunnittelee sanat on aerobinen kapasiteetti ja taloudellisuus, niin ne on niin tärkeitä nimenomaan tässä maailmanpoliittisessa harjoittelussa. Ja oikeastaan suuri osa harjoittelusta perustuu niiden kehittämiseen. Ja suuri osa nuorista menee nimenomaan taloudellisuuden kehittämiseen. Ja kuten tässä näkyy, niin on monta eri ominaisuutta. Ja kaikki on tässä harjoitella, niin sinun pitää myös harjoitella todella paljon. Että kaikki on tietysti tehty. No, vähän näistä tästä anaerobisesta hyötysuhteesta, että se rakentaa näistä perusominaisuuksista ja keskityksestä nopeudesta tekniikasta tai sekä voimasta. Ja suuri osa harjoitteista kuluu, harjoitusvuodesta kuluu näiden ominaisuuksien harjoittamiseen. Ja jotta päästä mahdollisimman hyvään tulokseen, niin se harjoituskokonaisuus tässä pystyy suunnittelemaan niin, että palvelee kaikkea näitä ominaisuuksia mahdollisimman hyvin. Nopeuskestävyys, pohjan kehittyminen ja maksimaalisen hapenoton taso on aika määrävä tekijä tässä. Ja mitä tämä käsite tarkoittaa sitten, niin itse juoksussa, niin voisi sanoa näin, että mitä pienemmällä happomäärällä pääsee tuonne 200 metrin kohdalle, niin sitä haetaan tällä anaerobisen hyötysuhteen. Harjoittelemalla tietynlaisia harjoituksia, niin pystytään juoksemaan mahdollisimman helposti 200 metriä kesäkuun. No, toinen näistä termistä on kapasiteetti, niin tämä on sitten tavallaan tätä kilpailun valmistavakauden harjoittelua, jolloin todella harjoitellaan sitten nopeuskestävyysharjoittelua. Ja yritetään saada se suorituskykyä. Siihen yleensä riittää se 6 viikkoa. Ja jonka jälkeen niin oikeastaan sen eteenpäin kilpailun valmistavakautta ei voi tehdä. Suorituskyky pysyy lopussa, kunnes ne perussummenestot alkaa laskea. Se on aina, että ensimmäisenä laskee kestävyys, sitten voima ja viimeisenä vasta nopeus. Jonkun verran tehtiin myös sitten kesän kaudella, niin kestävyys on. Tämä on myös sitten Sepon luoma malli, jossa ehkä nähdään, että juoksuharjoittelun painotusta. Se painottuu pikkasen enemmän tuonne pitempään päähän. Mä käydän pikkuisen paksusti toista päästä. Niin kuin käyn hirveä, että me on juostu tonnin, 600 ja 500 ja 500 harjoittelua. Ja sitten ehkä on tärkeää, että on harjoittu tuonne 200 tai 300. Mutta että kaikkea tältä skaalan väliltä niin on tehty. Ja tähän vuosittain on vaihdellut tietenkin nuo harjoitukset, mutta yritän tuossa semmoisen tietynlaisen kokonaisuuden niistä koottuna, että mikä ehkä voisi olla semmoinen sopiva, ainakin minulle sopivin harjoitusjakso. Tässä on kuvattu eri näitä Sepon harjoituksia, mitä on käytetty. Käydään tähän tarkemmin läpi tässä tietysti tällaisessa enemmän myöhemmin vielä. Meillä on tämä halli täällä Suomessa vähän ongelmallisesti, että 4 vuotta harjoittelu on hyvin vaikea, että Vaasa ja Espoo oikeastaan aina, missä pystyy normaali välillä juoksemaan aitaa koko talalle. Niin meidän pitää yleensä omalla paikkakunnalla vähän soveltaa sitä harjoittelua. Tuossa on noita askelpituuksia, on mitattu, että mitä vaatii, jos juoksee tietyllä askelmäärällä sen 35 metrin väliin. Keskiyksi 14 alueella, sitten lopuun 15, minä olen 13 niin vaateet. Se vaatii vähän pitempää askelta. Mutta kun tuo aitaharjoittelu on vähän vaikeaa, niin me Seppo on, en tiedä onko Seppo on,
sen kun ottaa tästä 35 metrin välistä pois, niin sen jälkeen pystyy helposti laskemaan, että lyhennettyä välillä, kun meillä on ollut esimerkiksi saamisen suoraan. Niin jos mä pystyn sen 35 metrin väliin siihen, niin siihen mahtuu 203 aitaa. Mutta että jos mä haluan samalla laskepituudella juosta niin useamman aidan, mä juoksen sen 13 askeleen askelpituudella vaikka 8 aitaa saamisen kun matkalla, niin tästä pystyy hyvin laskemaan, että paljonko se aitoja pitää olla. Tämä on varmaan ihan hyödyllinen kaiken valmentajille, että voi arvioida, että jos tulee jokseen 15 askeleen askeleen, niin pystyy pistämään vaikka laskemaan sen, että paljon se nyt olisi sitten, jos annat jokseen 4 askeleen välillä väliä, niin että se askelpituus pysyy samana, kun pitää saada sitten loppuun. Vähän tästä aidatekniikasta, mitä 400 aidoissa vaaditaan, se on erilainen kuin pikalaidoissa. Siinä näyttää olevan allekirjoittanut aitamassa. Siinä ei tarvitse hyökätä samalla lailla tuonne aidalle. Ei tarvita niin suurta etuvinoa kuin aidalle tulla. Ja aito välijuoksu, mitä hyvin mahdollisimman korkealla lankilla juoksemaan. Askel pyörii laaja linkerolla. Ja ei oikeastaan tarvita ihan samanlaista frekvenssiä, mitä en edes saa siviellä. Tässäkin mielessä 400 eroaa 400 sileiltä, että siinä on 10 aitaa ja vakion välillä, niin pitää periaatteessa juosta aina vakion askel pituudella, niin yrittää juosta, jotta sitä päästään sopivalta etäisyydessä aidalle. Ja periaatteessa on kuitenkin pika-aitoja sama jalan liike, että se olisi taakkaan ponnitteessa. Mutta pika-aidossa pitää suunnata pikkasen enemmän sitä ponnistusta ylöspäin. Tässä kun aita matalampi 91 senttiä, niin ei tarvitse pystyvoimia ottaa niin paljon. Sitten aidan yrityksessä niin ei tarvita ihan niin aggressiivista painamistakaan aidat alas, vaan se tulee sen juoksun mukana luonnollisesti, että voi pikkasen liukkua sen aidan yrityksessä. Ja se on huomattavasti taloudellisen, kun sitä painaa mahdollisimman nopea alas, se taloudellisuus tässä on se kulmakirja, että yritetään välttää mahdollisimman paljon niin kaikkia sivuttaisliikkeitä ja muuta, että mahdollisimman suora viesti kuitenkin riittää tuolla. Sitten on tämä meidän nykyinen SC-mies ja aidoilta lähdössä. Ja tämä oli se kolmosen aidoilta lähdössä oikeastaan se, mitä hän korosti, että tuo takaira, kun tulee, niin pika-aidossa enemmän painetaan se tänne alle, niin pitkissä aidossa hän pystyy pikkasen enemmän tullut tuonne eteen. Jolloin se aina sinne tavallaan aita väliin, niin väliin seuraava aita on lähemmäs. Jos on esimerkiksi tiukka, että pääseekö seuraavan aidon, niin sä voitat tuossa jo melkein puoli metriä, kun sä haukkaat tuolta eestä enemmän tuolla, niin se askel aina väliin lyhenee puolella metriä siinä, kun tuo eka-askele pystyt ottamaan tuonne eteenpäin tarpeeksi. Totta kai se saa tulla painopisteen eteen, mutta se tulee tuolta sitten pikkuhiljaa taaksepäin, mutta nimenomaan, että se juoksu jatkuu sitä aina. Ei tulisi tämmöisiä hirveitä, että ennen aitaa joutuu pikkasen passailemaan ja sitä eri jälkeen taas joutuu kiristää. Mahdollisimman sulavasti se juoksu jatkuu. Jatkuu tästä aidalta eteenpäin. Yritetään aikaa mikrokirjaa 10 aitaa, jos siinä joka aidalla ennen aitaa sipsuttaa aina jälkeen, niin siinä 20 kertaa jo voitunut periaatteessa muuttaa vauhtia. Ja se näkyy loppuudessa. Sitten on näitä eri harjoituksia, mitä on käytetty. Nopeusharjoitukset tietenkin on näitä 60 ja 80 metriä, mitä on vedetty ja mitä on tässä ilmikin. Osa vedetään sileinä, osa aidoilla. Mä käytän näitä inspaatteja. Tässä on näitä eri aitarytmiä, mitä on käytetty 9-7 eri askeleen välejä. No oikeastaan laskettu sitten nämä 25 ja 20 metriä, ne laskettu 13 askeleen aikaväliin lyhennetty versio, joten sitten tuo 12 metriä, mikä tuossa 4 askeleen, niin se on 14 askeleen aikaväliin pituus.
kesot on kohtuullisen kovat tuommoista 85-90 luokkaa, mutta tämä, varmaan tuosta tulee vielä lisää tuosta. No koska jos harjoituksen tämä on käytetty, niin samalla kun tämä vesikuljetus 7x100, niin sitten on laitettu noin puoliksi, sitten 2x3x100, niin näissä yleensä on aitoja. Vaihdellut on häirittää, kun se 3x5 aitaa, eli kun mitä välejä käytetään, mitä häirittää. Sitten on käytetty myös 110 metrin matkaa, eli johtuen siitä, että siellä on vaan aitoja. Silekerat on pyörinyt on just tuommoisia 100 120 150 ja aika paljon tosiaan Ruotsista Svenlanderin harjoituksia on käytetty 120. Sitten myös tämä 800-250 lyhyillä palautuksilla sarjapalautus 200 uudestaan saa. Joskus on lähtö 60, niin sitten tätä 60. Sitten siinä missä oli ne alussa ne, tai siinä yleensä itse vaan tiassa ne eri vetoharjoittelut, mutta sitten lajikestys 1 ja sitten lajikestys 2. Ja tämä lajikestys 1 on pikkuisen nämä lyhyemmät, 2-3 saavat. Ja aidolla on vedetty se 8 ajan aidan vetoja. Ja sitten käytetty tätä 3x5 aitaa alle ja sitten tuli 2x8 aitaa. Näissä oikeastaan on se 8 aina vedossakin sitten se, että 5 aina yritetään tulla vennosta ja sitten kun tulla luokanakin kohdalla, niin sitten laittaisi kaikki peliin, että sitä loppupäivittää tulla kovaa. Ja sama 10x8x200 meilläkin on pyörinyt. Se on tullut englannista. Sama veto on erittäin kuuluu vielä. Joo, ja välillä on käytetty aito, että ne on varmaan vaan keskiarvoin juossut 2003 joulukuussa juoksin kahdella aikalla 25-9. Että se 20 on pikkuisen hidasta, mutta en mä nyt ole 2-5. Ja silloin oli pakko semmoisen tärkeästä. Sitten tuo 2x3x300 on se toinen tuolta. Mä oon lähdetty siitä sitten pikkasen muokata, että meillä on aika lyhyet nuo palautus 36. Mun mielestä meillä oli 40. Joo. Et sitten se alkaa tuossa vaiheessa, tosin nuo jos aikoitte lenkkäriä, niin sitten on siirrytty siihen, että on just 3x2x, että on kahden sarjassa, jolloin pystyy kovempia lenkkäriä. Siinä on taas no, 24x300 pitkä palsi noin, että ne kesäharjoituksessa tuntaa vielä. Ja ehkä on samaa mieltä Ivan kanssa tuossa, että se, mitä Juhan kertoo, 150-300 plus 150 olisi ollut parempi tuolla perinteisellä 200. Siinä on vähän massa sillä ensimmäisenä. Joo, no se, meillä on ollutkin, mitä se luokassa tehty, että me tarkoitussakin passettiin se ensimmäinen, että toisessa kerroksessa pitää mahdollisimman kovaa. Mutta se, että on valmiina sanoa, että se ei saisi passata sitä. Meillä se oli ainakin sillä, että sitä ei vettä ja ensimmäistä vettä täysin toisessa vettä. Sitten on käytetty myös tuommoista 120-150-300. Mutta ehkä just se, että se kannattaa tehdä toisinpäin, että 150-300 perään, jolloin se olisi lyhyempi matka, se jaksi kyllä juosta. Kyllä se 120-150 vetää täysin, niin 300kin on aika tietkä vetää, mutta se vauhti tippuu sitten. Se on 50, jos se olisi tuolla jäljessä, niin se olisi ehkä tuossa ihan vielä toisemaan säädöllä. Mikä niin aina tuo jäljessä? Mun mielestä niin Veskun aikaan oli kyllä, että mentiin niin sitä pitkistä tästä lyhyempään päähän. Siis mitä tarkoitan? Siinä on syötä toimenissa. Joo, se on vähän vaihdellut, mutta näinkin on vedetty. Että, en muista mistä. Tämä on varmaan 2002 kesällä tämä. Se on siis Svenlanderin ei just näin, se on just ollut. Ja sitten tämä, ehkä mistä tämä Sepon
kirjan nimikin, joka toivottavasti julkaistaan vielä jossain vaiheessa, niin tulee se 11 aihetta. Tai 2x500 justiin. Aluksi 300 metriä sileä ja mä käykään aidolta 6 maaliin ja porkkana noin vielä 5 metriä ennen maalia ylimääräinen aita, eli 11 aihetta. Lopuksi vielä ei ole 25. Ja tuota, nämä on niitä kevään harjoituksia sitten, joita vedetään ja yleensä on joskus sitä 2 kertaa viikosta, että aika harvoin joskus on sillä, että yksi veto, vaan sitten joskus on aamuyssu 500 plus, se on minäkin jos 500 plus 300, siinä on tähän ajan. Mutta aika usein on 2x500 ja sitten on vielä päällytetty 3x200, 300 palautusta. Lähden nyt usein, ne ei enää missä ei pysty kovaa aikaa, kun ne on tämmöisen happoluukkuun. Kevin Jaakko, jos on näitä vetoja jossain lehtiä, että muuttuu, että yksi silja ja sitten Kevin Jaakko tuli loput aidalle, niin kulkona tämä oli. Kyllä se esimerkiksi 6-7-8 jos se aidalle 400, niin sinne, silleen kaverit saa aika kovin. Sitten oli tämä 6x600 kahden minuutin palautuksella. Mulla ei tuo aerobinen taso ollut mikään hyvä, koska tästä pikaa yksi painettavasta taustasta. Mutta se on parantunut vuosien varrella ja eka vuonna mä pääsin yhteen 5-4 vuoden keskellä. Tällä hetkellä uskon sen pystyn yhteen 50. Sitten on vähän muokkaatu vuosien varrella ja sitten on tullut tämmöistä, että on josta 3x600, 3x500, kun laulut on kovempi, tuosta on päästy eteenpäin. Ja sitten on ollut tämmöisiä vähän vaihdunnut vetomatta, mutta että sama asia niillä haetaan, ettei se siitä miksikään muuta. 500 on tietysti myös 4x500, 3x500, 2x500, kepäällä sitten ajoin. No testi juoksu, tämä pyramidi 5-4-3-2. Mä oon sen Sepo-valmennuksessa se juossu tosissaan sen 2 kertaa, sitten, että mahdollisimman kovaa yhteisaikaa yritettiin. Sitten on muutama kerta, että vähän rennommin. Mutta että nämä 2 kertaa, mitkä mä oon tosissaan yrittänyt juosta, niin kaikkien kaikkien oksennusta. Ne on oikeastaan aina rennissä, mä oon oksennusta, mä oon muilla oksennusta. Se on todella kovaa. Tavoitteena on ollut päästä sinne alle 3 minuutin, niin kuin Juha. Olen päätynyt tuonne Veskun lukemaan noin 3.4. Siinä se on kova testi. Tosiaan juuri se 405 tuonne 40 pintaan, niin sen jälkeen lähtee 3. luokse tuntua vähän siitä, että mitenhän tässä käy. 3. jälkeen tuntuu, että ei enää pysty juoksemaan, eikä kävele. Mutta silti kyllä siinä aina sinne 2.5. 3.90. Sitten näitä ihan aerobisen harjoituksia on käyttänyt samat 4 kertaa tonnit on pyörinyt 2 minuutin palautuksella. Jonkun verran sitten on käytetty, jossain vaiheessa käytettiin tuntuu, että otettiin 2 kertaa tonni, 2 kertaa 8 ja 2 kertaa 6, kun nyt on tullut pikkasen nopeampaa taas alaspäin jossa valteessa ja määrissä. Ja sitten oli nämä Utlan yliopiston tempojuoksut ja Lappin perkät. Tästä on Petteri varmaan tänään kertoa, mutta tässä nyt on vielä tämä. Tämä on todella tehokas harjoitus. Että siinä tulee 5 kilometriä yhteismatkaa, 3,7 kilometriä varsinaista juoksua. Tuolta on kävellyt helvet pois välistä. Mutta että varmasti tehokkaampi kuin pelkkäri. Ja tämä, mikä tulee myös sieltä sitten, niin Amerikan maalta alkuperhettelyyn, niin on käytetty tää tämmöistä vetoperhettelystä. Minä juoksen jostain pitää kävelyä, noin 1200 metriä kärkeen 200 metriä kävelyä, ja sitten 200 metriä juoksua. On vain vahti kiinni. Tehostaa alkuperhettelyä huomattavasti. No, voimaharjoittelu ennenkin tietysti puuttuu. Tässä on mitä on tehty, että jossain vaiheessa tehtiin aamuisin 2 perusvoimaa ja 2 keskivoimaa harjoitusta viikossa.
sitten pikkuhiljaa päädyttiin siihen, että tie kuljettu loppuun. Näkö kohtuullisen vahva neljäsaa-aitajuoksuksi, eikä sieltä ehkä sitä tulosta voidaan tehdä. Että. Sitten pikkuhiljaa niin on siirretty tuonne lajivoiman omistamme perusvastuulle. Kuntopiirillä kuitenkin niin on tehty säännöllisesti aina syksyisin elinkaarkeväisiä. Se on niin kuin ne saa-aidoissa, niin on sitten tuo lajivoimassa tärkeä aihe kuntopiirillä. Sitten tuolta nuo loikkaharjoittelut, mitä Veskukin tuossa matalin intensiteettiä loikkia. Mun kohdalla ei oikein pystytty niitä tekemään, kun on penikkataan sen verran, että tasamallon loikkiminen on ollut tuolla myrkkyä. Mä oon käynyt sitten jäähdyssä portaissa, että kehitettiin sinne semmoinen vähän erilainen harjoitus. Se tulee ponnistuksia samalla, että ajatus on sama, mutta että säästää mun sääriä. Se on tärkeää, niin kuin me nähtiin tuolla Wismanikin tuossa demossa, että paljon tehdään yhteyttä. Sama on meidän kieltä. Aikaisemmin voi olla kuulla heiltä sitten kanssa. Olen ehkä tämän Afganistanin kisaa kevään periaatteessa. Mulla on se kuulla, että en tiedä, että meidän tämä yhteiskunnassa on vielä parempi. Ja vastustelut juoksevat, että minulla on hyvin monipuolista voimaharjoittelua, mutta että se ei ehkä mitenkään poikkea tähän kun yhtään sen enempää, että minä tulen siellä demossa, niin koordinaatioaikakuntapiiriin, en siitä nyt tullut sen. Vuosiharjoittelu suunnitelmassa, että jos tehdään tarkkoja suunnitelmia, tähän on tehty periaatteessa viikko viikolta vauhdit, miten pitäisi edetä eri matkoilla. Se tuottaa. Ja voit ehkä perehtyä siihen tarkemmin itse, mutta tuossa nyt näkyy, että pystyy helposti toimimaan sitten ne tehot, millä pitäisi edetä. Että perustaa tuulimessa, kun harjoittelut joka on nyt jostain vähän kovempaa, niin tästä lähdetään vaan meidän tavoite tärkeä juosta. Ja riitä se on pystynyt niitä juoksemaan, juoksemaan kovempaa vai hiljempaa. Tästä lähdetään liikkeelle. Tuolla nuo alhaalla on vielä nuo testijuoksut. Tavoitteena, että miten pääsee. En muista Jumaa varrella ja on niistä näin. Joo, ne on sitten verran pienellä, ettei homman näyttäisi. Mutta 250 jotain 7 tässä on varmaan juoksussa. Tuon 5-4 puolesta teissä. Joo, niin vähän alta 3 minuuttia. Hävisin katkeerasti. No, tässä on vähän sitä viikkokohtaista suunnitelmaa sitten, että miten se etenessä harjoittuu. Maanantaisin yleensä on tuo nopeustyyppinen harjoitus, sitten on just noita 600 asiaa. Keskiviikko on aika torstaina. Torstaina joskus sitten ainoilla täällä kirkkeä. Sitten on tuossa tempojuoksuja. Ja lauantaina on semmoinen, että tonnista reikkaa tonnista. Meillä on ehkä poikettaessa kaksi helpopäivää. Juhalla on tullut, että se on juhalla summilta. Ehkä sillä pikkasen ja palautumisen tolleen meidänkin tuomioon. Mutta jossain vaiheessa se meidänkin meni kuitenkin niin pikkasen ikään juhalla. Onko poistutaan tätä nyt tässä, niin sulla joku jakso, se on joku 3-4 vuotta. Tulee sinne palautumaan ja ennen maksaa. Joo, eli tässä näkyy oikeastaan, että tuossa liikon 44 on kompetenssi löysäkin. 3 viikossa yhdessä aikaa. Siellä on 3. Mä luulen, että kyllä se meillekin sillä tavalla, että tehtiin 3-4 viikkoa, sitten oli vähän edelleen, kun sitten taas se sama jakso jatkuu. Siellä tuli vielä joku häiriä ennenkin. Pitää ajatella kuuntelemaan kehoa, jos jossain vaiheessa tuntuu, että ei vaan mene, niin sitten pitää muutamaa kevyen määrä. No, peruskuntapäivästä
yritetty kehittää kolmea perusominaista keskivoimaa, voimakestävyyttä ja perukestävyyttä. Ja joksaattelun sormuksen saaksi ne kiipuvaatteen matalaksi. Ja tällä nopealla joksulla olisi pyritty pitämään sitä nopealla joksaattelulla. Että tuota, se ei kuitenkaan se tekniikka kärsisi liikaa sitten jostain matalaksi. Ja kuntopiiristä on ollut tärkeitä. Tuota, tämä on kestänyt sen tehtävä, se on 6-8 viikkoa aikanaan siihen loppunut, kun tulee. Tässä on vähän vielä, tässä ehkä tarkemmin tästä näkee paremmin se, miten se etenee niin alaspäin. Vauhat pikkuhiljaa tippuu. Ja tuota, muuten tuossa tuon viikkoisin tuossa kuitteen esiin. Ja sitten edelleen niin pikkasen 60-80 ja on puolinen kunnolla 600 siellä. Me ei aloittaa 200 asiaa ihan alkuun. Oikeastaan vasta tässä joka marraskuun vaihteessa. Se on aivan kulottuna uudeksi. 10 kertaa, niin en siellä pysty niin takaa ylilaskumassa. Joo. Niin kuin etenkin ajatuksia. Joo. Kyllähän mä 32-8 sekkaan vielä. No, sitten perusharjoittelu 20 tulee tämän jälkeen, niin sitten otetaan vähän enemmän tehty voimaharjoittelua ja sitten ajatellaan anaerobista puolta tassana. Ja edelleenkin kuitenkin ne vauhdittaa tähän mukaan verrattuna kilpailuvauhteen. Ja tuossa noita tehoalueita, mitä on se 3-4, siinä määräintervalli, joka on 3-2, ne näkyy siellä tuossa vuosisuunnitelmassa. Tehän on 2-3-3. Tämä on oikeastaan tuo se tuloskunnan pohja, tämä perusharjoittelun kautta. Tämä on hyvin tärkeä tässä harjoittelumaisessa. Paljon kovenee. Ja tuota, tässä mikä vielä monesti on tullut ongelmaan sitten, että me ei enää, mitä me on käytetty tuolla viittojuusharjoitusta, niin tahtoilla ongelma, että ei polaudu. Sitten ainakin minä olen kokeillut tämmöisen, että siirretään sitten 8 päivää. Että tuota, tulee vähän niin kuin 5-4 harjoitusta. Gracias.
myös sileinä suhteessa. HP teki sitä, että on sitten yksi 400 metriä minuuttia, ja sitten teillä tuolla viimeistä 260 mahdollisimman kovaa. Se on rento lisää. Mä en kuitenkaan sinne happoreihin ole. Lähdin se kestävyyden ylöminen. Ja tässä se nyt onkin sitten sitä kilpailukauden, niin kilpailun jälkeen yleensä, niin ne voidaan verestyä, vaan sitten just ne viisasin avion. Sitten se meni nopeuskestävyyden, jossa sitten vaihtelee, että tuo Landrin kertoo 2x30 120 aika mulle, ja tämä 120 sitten on eri aikatekoja, joka tuo 1x5 haetaan, siinä pysähdetään pelkään 1.5 minuuttia paussia, sitten jostain siitä maaliin. Se on ihan periaatteessa sama reini, mitä sidellä 2x200 puolentoista palautuksia. Vakeen tehdään niitä aika paljon. Meillä on aiemmin kaikkea. No, tässä on Pretoriasta kuvaa tuo Aiturin paratiisi, Turmirata, jalat säästyy kovinta saatiota. Se puolella oli ylivoimainen korvoita lajitieto sinne Lesankin aiteuksessa. Ja tuo Aiturin asettelu kokonaisuuden ympärin oli ollut vahvuutta. Ja Seppo oli ehdoton valmentaja, vahvistus oli sorkea. Se ei tule edetä eteenpäin. Ja varmaan se, jos meitä 20 on ollut sinne, niin meistä osaa sitten kestämisestä. Tässä kuvassa on vetty 2x600, 2x400, 2x300. Heikkilä Jussi on siellä 20 millimoolin hapoilla, kun se makoilee tuolla. Mulla on kädet polvissa 15 millimoolia, Aapilla 10, kun sillä on kädet lanteella. En tiedä, kuka tunnistaa tämän mustan miehen. Hän on Sydneyn olympialaisten finaalista edessä sileillä. Se on vähän vasta aloittelemassa reineen, kun se venyttelee. Tosiasiassa kyllä Henrik Mokanetsen oli kaikista eniten hapoilla. Hän oli keskikumppanen. Maailman miehen ehkein niin näytös. Nykyinen taso Suomessa kärjosalta erinomainen henkilö Jussi Juhuna 300 tähän Suomen ennätyksestä. Mutta tämä uusia 50 sekunnin alittajia ei ole näköpiirissä tällä hetkellä. Seppo on mukana vaarassa. Karolta aika paljon lajitietoa, mutta toivottavasti tämäkin seminaari niin vähän sitä valaisen. Ja Seppo on siellä entisessä kotona, niin varmaan kirjahyllinen ja valmennustiedot, että tässä olisi mukava kun se saataisiin urheilijoita käteen. Toivottavasti tosiaan tuo kirja jossain vaiheessa ilmestyy. Ja Seppo tapasi sanoa, että kaikkea on muuta kokeillut, paitsi työntekoa. Että varmaan se on se kuntoinen laite. Työtä tekemällä voi tulla hyväksi kalahdeksi joutuu. Mikä lienee siitä, että kun lopussa tulee myös, että se oli maailma, että joku suomalainen aiteuksen juoksija on 49 sekunnia. Tuossa on kolme, jotka on lähimpänä sitä. Toivotaan, että ensi kesänä